kaikki kipu ei ole pahasta. Ilman kovaa työtä emme saa tuloksia. Naisena ja äitinä tiedän, mitä kipu on. Synnytystuskat ovat kovia, mutta kun työ on tehty, on palkinto sitäkin suurempi. Myös Suomi on syntynyt kovalla työllä. Puhtaat vedet ja kallisarvoiset metsämme olivat puolustamisen arvoisia. Itsenäisyytemme eteen monet antoivat henkensä. Haluammeko antaa tämän perinnön pois? Haluammeko antaa muiden päättää puolestamme? Entä haluammeko vain sopeutua siihen, että kaduillamme ei olisi enää turvallista kulkea? Kuten lapsemme tarvitsevat rakkautta ja rajoja, niin tarvitsee myös Suomi. Pysyäksemme Suomena on jokaisen Suomessa asuvan kunnioitettava kulttuuriamme. Kaiken arvokkaan vaaliminen kuuluu ihmisyyteen. Ja Suomi koostuu meistä tavallisista ihmisistä. Minä rakastan Suomea, itsenäistä Suomea.